Kovat kamat. Räjähtäneet kundit konttaavat ovesta. Ikkunat on paskana, stutsi soi lujaa. Kukaan ei piittaa, mitä kiivassa tapahtuu. Ruoho palaa pehmeästi, joku piskaa hepoa. Maailma vyöryy helvettiin ovesta. Hiho. Iso mies nojaa baaritiskiin. Se on 20 vuotta minua vanhempi. Se tietää jotain, mitä minä en. Se on elänyt juttuja läpi. Niin se sanoo. Kuuntelen. Iso kiho puhuu. Veissiläisessä oluttuvassa. Istun kaljalla Milan Tuomasin seurassa. Vieras kulkija istuu nurkkapöydässä. On aamuyön tuntia puhe naisista. Milan ei paljon naisesta ymmärrä. Iso lapsi. Juon tuopin pohjaan ja pistäydyn kusella. Kourun ylle on raaputettu sekavia sanoja. Kun palaan, vieras on poistunut, Milan sammunut. Olen yksin maailmassa. Voi vittu, olet ulkona, radio soi täysillä, keitän kahvia, TV-sampiri, puhelin soi. Missä helvetissä sinä olet? Luen Tsehovia, puhelin soi. Missä helvetissä sinä olet? Luen Bukowskia. Missä helvetissä sinä olet? Täällä on muuten semmoinen työsarja tuossa. Mun mielestä on jossain ripustusvaiheessa. Niin missä Saarikoski on kuva muuten? Tuolla on tuo nurkassa pari kappaletta, se punaisia. Mulla on runo, joka on sama niminen. Täytyy muistaa toki, että Saarikoski on paitsi henkilö, myös se niminen paikka on tuo Siikaisten lähellä olemassa. Tää sijoittuu jollekin sinne. Joko tuonne nurkkaan tai sitten sinne Siikaisiin päin. Saarikoski. Matkalla Poriin, juon kosken korvaa pullon suusta. Runoilija kuskina sininen Mazda. Kusen hankeen taukopaikalla, katson hirven jälkiä. Metsässä voisi asua, jos olisi viinaa. Unissa puhuja. Lähdin baariin läiskimään korttia. Panokset olivat pieniä, mutta ilta rattoisa. Pari naista pyörähti kertomassa kuulumisia. Olin korvat höröllä. Kotona kierähdin vaimon viereen. Olin humalainen ja suulas. Vaimo käski nukkua. Puhuin unissani. Ja vielä yksi tämmöisen. Ehdottomasti tilaisuute sopiva. Isältä pojalle. Willan rapalaistarinan on jatkuttava. Padla Artad, näin se menee. Milan Tuomas Bukowski, vittu! Kalja tänne ja äkkiä. Olen nähnyt kuvani. Arvomurhatkaa kärsivät. Minä autan niitä, joilla on hätä. On sota-aika. Hemingway ajaa ambulanssia. Murhatkaa kaikki. Ihminen on epäonnistunut. Apina! Kiitos.